Ohjaus politiikka ohjelmana, mutta myös käytäntönä on ihan selvästi viime vuosina saanut lisää huomiota ja sen kehittämiseen on kiinnitetty myös paljon uusia voimavaroja, on hankkeita, on paljon sellaista ikään kuin pöhinää sillä alalla, niin kuin joskus sanotaan. Siinä mielessä tilanne näyttää hyvältä, jos ajatellaan nimenomaan ikään kuin tämän tarjonnan tai toimijoiden ohjaus ammattilaisten näkökulmasta. Asian kiinnitetään huomiota, se on nostettu esille, sitä pidetään tärkeänä, sitä pyritään kehittämään. Ihmisten näkökulmasta, asiakkaiden tai ohjauspalvelujen käyttäjien näkökulmasta tietysti tilanne voi näyttää hyvinkin toisenlaiselta. Eli mun mielestä se on se kysymys, josta me emme ehkä vielä tiedä riittävän paljon, ja siihen me pitäisi kiinnittää lisää huomiota ja yrittää selvittää, minkälaisia ohjauspalveluja kansalaiset tarvitsevat ja millä tavalla ne palvelut tulisi heille tuottaa. Joo, haasteena on nimenomaan se, että osataan tunnistaa ne oikeat kansalaista asiakastarpeet ja vastata niihin järkevällä tavalla. Että jos sanotaan ihan esimerkkinä, että meillä on kova halu kehittää sähköisiä ohjauspalveluja, käyttää verkkovälineitä ja niin edelleen, mikä on hirveän hyvä asia. Monessakin mielessä se lisää saavutettavuutta, se voi olla kustannustehokasta, siinä on monia tämmöisiä hyviä puolia. Mutta samaan aikaan pitää tunnistaa se, että on varmasti paljon ihmisiä, jotka eivät välttämättä hyödy parhaalla mahdollisella tavalla tämän tyyppisestä palvelusta. Ja silloin pitää olla tarjolla siinä niin kuin palvelupaletissa muunlaisiakin palvelumuotoja. Mä näkisin niin, että jos jotakin mahdollisuuksia on, niin niitäkin pitäisi katsoa sieltä ikään kuin palvelun tarvitsijoiden näkökulmasta, asiakkaiden, kansalaisten näkökulmasta, eli että lähtee kysymään heiltä, ottaa selvää, että mitkä on ne tarpeet, mitkä on ne kysymykset, ja miettiä sitten, kuinka niihin vastataan. Et sitä myötä se mahdollisuus avautuu sellaiseksi, että meillä on mahdollista tuottaa sellaisia palveluja, jotka aidosti vastaa kansalaisten tarpeita, ettei pitäydyttäisi tuottamaan palveluja, joita me asiantuntijat pidämme hirvittävän hyvinä, mutta sitten huomioon joskin vaiheessa, että eihän ne vastaakaan kansalaisten tarpeita.